tämä jääköön näköjään tällaisena suurena inspiraation lähteenä taidehankkeisiin sairaaloissa tämä tilaisuus. Toistuvia teemoja, mitkä tänään ovat olleet esillä, ovat olleet inhimillisyyteen, ihmisen mittakaavaan, empatiaan, siihen tunteeseen, mikä ihmisellä on sairaalan sisällä, millä tavalla sairaalasta tehdään ihmiselle tarkoitettu inhimillinen ympäristö. Nämä teemat tästä jäävät ainakin omaan mieleeni vahvoina kantavan ajatuksen siitä, että millä tavalla tässä maailmassa mennään. Kiitoksia Espoon kaupungin edustajille, Katjalle ja kumppaneille tästä päivästä. Kiitoksia Taiteen edistämiskeskuksen läänintaiteilijoille Johanna kollegalle tämän tapahtuman ja tilaisuuden järjestämisestä. Me tulemme lähettämään teille sekä palautekyselyn että aineistoja jälkikäteen ilmoittautuneille, eli asia tulee jatkumaan tavalla tai toisella. Tämä oli tällainen inspiraatioseminaari. Keskustelun aika on tämän puheenvuoron jälkeen. Kiitoksia.